Kun tokiolaisen toimistojen ilta venähtää niin sanotusti pitkäksi ja tulee missattua se vika metro, vaihtoehdot ovat vähissä. Paras niistä on tällainen kapselihotelli. Taksi kotikaupungin osaan maksaisi varmastikin 2 tai 3 kertaa vähintään enemmän kuin tämä, joka on noin 30 € yö. Sillä saa vaikka mitä. Kapselihotellit ovat valtavia jurristen äijien kuosittamoita. Sisään tullessa vaihdetaan lohko- ja hiostamaton kimono ylle. Kolikkoautomaatista saa olutta ja tupakkia. Kylpylä 24 tuntia vuorokaudessa auki. Yrjöisten sprigien pesu ja särmäys ja prässäys mahdollisuuksineen. Loungeissa voi hengailla katselemassa telkkaria tai lueskelemassa mangaa tupakoiden samalla vaitonaisena. Ja lopuksi yön voi viettää sammuneena tällaisessa kapselissa, muoviarkussa, jossa on tietenkin televisio ja siellä tietenkin hentai-kanava. Suosittelen lämpimästi. Aamulla sitten paukitaan sinne toimistoon takaisin reippaana ja iloisella mielellä. Kapselihotelli, Kuosisen Madventuresin valinta.